tämä on todella mielenkiintoista, koska Framery on ensinnäkin kasvanut tosi nopeasti, hyvin globaalinen yritys. No, täällä on rento ja mukava ilmapiiri, just sellainen, että voi kysyä mitä haluaa. Ja tätä oikeastaan tultiinkin hakemaan, että tällaista yleistietoa käyttöönottoprosessista. Todella mielenkiintoista nähdä, että missä vaiheessa muut on, ja tavallaan jakaa kokemuksia ja myös sitten keskustella. Oli kyllä kovasti mielenkiintoista. Vähän kummastelinkin, että miten näin avoimesti kerrottiin niin kuin yrityksestä ja järjestämisestä. Mä oon vakuuttunut, että NetSuite on meille hyvä työkalu, mutta mä halusin kanssa, että muita henkilöitä meidän yrityksestä näkisi tämän, että tää on tavallaan niin kuin motivoiva kans asia, että he innostuvat tätä myötä niin kuin monistamaan tätä samaa Zen Roboticsilla. Oli todella mielenkiintoista kuulla, että miten Framerissa se on otettu käyttöön, minkälaisella aikataululla ja minkälaisia mahdollisia ongelmia tai muita on ollut. Että tämä oli kyllä avointa ja jotenkin rakentavan oloista keskustelua. Että me ollaan edelläkävijöitä, eli tämä vertaistuki on niin kuin se kaikista suurin anti täältä.